vitun hyvä. Ei, ei. Ei mitään, pää ylös ja penny. Fis teki hyvää duunia, että sait tuon takas. Laittakaa kärkkymiseen. Se on sun Tuomas! Hyvä! Hyvä Tuomas! Kato Fis! Hyvä Alivila! Mä en tiedä, että tää oli stopannu, kun mä laitan äsken uudestaan käyntiin. Nyt! Ei. Mitä oli? Oikeesti tämmöstä hengiä vastaa yksi kolme. Vielä on ihan aamu. Sen peli vaan kovenee. Hyvä Mako! Joo, hei, lähemmäks hakee! Jätkä liikettä! Lähemmäks hakee! Hyvä Mikko! Kato liik... just! Joo, no varo fi... Tippuu fi... Pitää laskee! Hyvä! Hyvä jät! Jaksaa! Huomas, kato oikee! Ilos! Tuomas oikein! Fisu selän takaa! Selän takaa! Hyvä prässi! Hyvä Tikkanen! Hyvä Fisu! Hyvä jät! Kolmen. Se oli stopannu, mä en tiedä. Niin. Vittu, mitä se vaihti? Ei mitään mitään negatiivista uudeta. Uudeta, missä ei ima. Mikko. Ei oo kiire. Junnun kautta. Se oli hyvä. Mikko vapaana, hyvä. Tikkanen, pyydä. Miksi sä Tuomas taas nousi? Sä avas paika. Joo, ei siinä ollut tii... Aikaa kertaa tässä pelissä. Ei nyt pitää. Koko ajan. Edupaikkaa, hyvä. Tuomas laskee! Edupaikkaa. Hyvä Fis. Hyvä Fisu. Paljon hyönnyt siellä. Ah niin, mä pysyn. Junnu, jossain vaiheessa säkin teet sit sen vaihdon. Säkin teet sen vaihdon jossain vaiheessa. Ehit Mikko! Kato Junnu sen! Hyvä Junnu! Hyvä Junnu! Tuomas, ota Sami kohtaa! Vitt vedolle! Vetäkää jätkät nyt! Sami, siellä yksi kärkkyy. Mä en ymmärrä mikä niinku toppari laskee, Junnu laskee. Ville. Junnu laskee vielä. Niin, mut minkä takia koko ajan topparit pitää nousta? Sami Liolle! Mikä niinku hinku? Tossakin nyt on hirveä hinku ylös. Teidän tehtävä on jäädä alas, ei mitään muuta. Miksi se on niin vaikea ymmärtää? Oot pyörämpää. No ei se auta vittu näköjään. Thank you.
Vielä Mikko! Vielä Aatsi! Kaksi toppakia. Se on hyvä, kun se on koko paikka. Mä katsoin, että se on selvä.